Münchenin lentokentällä ollaan. Pari tunnin lento tuolta Helsingistä. Kylmästä pakkasesta Helsingistä tänne Müncheniin. Täällä on 7 astetta lämmintä ja just saatiin kamppeet tuolta koneesta ja seuraavaksi autovuokraamoa auto alle Münchenistä autobaanaa tonne Garmisch-Partenkircheniin ja sieltä sitten Landeckiin ja sieltä Zamsiin pikkukylään. Jägerhofiin tuttuun mestaan. Itävallan reissu alkaa. Onko kivaa? On. Tavarakaos. Krisi! Perheen kauhuloma Saksassa Itävallassa. Täällä on ammattilaiset asialla ja sitten on... Hei. On musta jotain hyvää. Sukset pystyssä. Ja mä kuvaan täällä. Sukseen ihan. Hyvin menee. Pitäisikö laittaa pienin alas? Otta 3. Tää on vittu kaikki yhdistä. Otto 4. Tiivis tunnelma täällä takapenkillä. 4 ihmisen laskettelu, kun 4 helvetin iso laukku ja suksipusti kaikki muut. Niin on E-Mersukin aika pieni. Ensi kerralla lestabussi. Täällä asemalle Münchenin. Mitä? Ai vanha. Haben Sie die Vignette machen? Hyvin on tilautu. Joo. Ajomatka meni. Kiitos kuskille. Vähän osua. Onko vähän paikat jumissa? Olihan tuolla ihan hyvin tilaa. Ihan hyvin sulla on tilaa. Karhu odottaa siinä. Sama paskan tuoksu kuin aina. Kiva huone. Eiks oo? Konehuone. Konehuone on tässä. Konehuone. Tää on kiva tää remontti. Ai että. Päästiin Zamsiin ja Landeckiin perille, mutta siis tää on katastrofaalinen situation, koska normaalisti mä oon syöty aina Wienerschnitzelit, mutta tuonne Jägerhoffiin ja niitten ravintola on tänään kiinni. Voihan ekaa kertaa varmaan, mä oon käynyt ainakin 30 kertaa niin raflakin ja sitten tehtiin ympäri Landeckin ravintolaa. Kaikki menee tiistaina 2 kiinni täällä. Tänään on tietenkin tiistai, sillä mennään. Hei kaikille, me ollaan niinku tässä perheen kanssa tämmöisellä matkalla ja tehdään tämmöisiä videoita täällä eka kerta, niin vähän jännittää puhua kamerassa kuin kamera edessä. Että... Hei, otetaan nyt uusiksi tää. Ai että! Tulee upea päivä. Guten Morgen. Guten Morgen. Wie geht's? Sehr gut. Sehr gut. Heute Skifahren nach Ischgl. Ja, bitte. Ja, bitte. Mitäs herkkuja sieltä löytyy? Mitä? Damn good coffee ja todella hyvää koktelia. Liika uuden koffie. Guten Morgen. No huomenta. Wie geht's? Ihan hyvä, 11 tuntia yöunta. Hast du gut geschlafen? 8 nukahtaa ja herää herätyskello 7.20. Olen kateellinen. Nukuuko sä hyvin? Joo. Sä oot tosi sulasen näköinen. Ai. Söpönen. No niin, nyt otat video meistä, kun ollaan aamiaisella. Koko perhe. Täällä on tällaisia eksoottisia hedelmiäkin, mitä ei kyllä Suomesta saa. Kato. Ananasta.
ja melonia. No mites meni nyt, miltä nyt alpit tuntuu? Eka kertaa on. Ensimmäistä kertaa alpeilla. Saadaan tämmönen kiva pikku perhevideo kun POS-kameralla. Same procedure as last year. Same procedure as every year. Ajatteletko mennä alas uudelleen? Hommi. Hei kaikki, lehdissä ollaan. Tästä varmaan tulee semmonen jännä päivä. Katsotaan miten menee. Albergissa ollaan aivan huippukeli niin kuin näkee. Täällä perhelomalla ja VHS-videokamera mukana. Ei käänny vähän. Toi naksattelee niskoja. Kabulissa ollaan, niin kuin säästä näkee, niin aivan niin sanotusti hanurista tämä keli. Aivan helvetin hieno keli. Tarpeeksi pakkasta, lumet on hyvässä kuosissa ja rinteet on erinomaisessa kunnossa. No niin, sukset jalkaan ja mänoks. Sukset jalkaan ja mänoks. Täällä tuossa vasemmalla joo. Ein schönes Morgen hier im Österreich, Sams. Heute fahren wir nach Sölden und James Bond Mädchen. Ja bitte. Onko rouvalla tällit James Bondin kanssa tänään? Daniel ja Craig tulee ja viettelee. Bond saa aina pesää. Bond saa aina pesää. Ja sellainen jätkä. Se saa aina pesää, joo. Komppania hitain mies. Just ajallaan. Pilvessä ollaan niin sanotusti. Ajamme pilvessä. Hetken fiilistä. Ihan paskamesta ei tule toista. En tykkää yhtään. Missäköhän James Bond on? En näkynyt vielä.
vielä se James Bond. kokissa täällä pyörimässä. Ollaan täällä, mä en tiedä miten korkeat, tää on reilu 3 tonnia tää huippu, eli missä James Bond on kuvattu Labramesta. Toi näyttää leffassa ihan helvetin paljon isommalta toi rakennus. Se on tommonen minimaaliskin kokoinen täällä oikeesti. Niinhän ne menee. Rouvakin tietää, että leffassa näyttää tarkkaan.